No niin, Santeri, vituttaako, kun ei joku 1,1 miljoonaa chippiä? Ei kyllä vituta tässä vaiheessa. Aika nappia meni tästä. No, sulla on vasemmalla puolella kaikkein vakavien pokeriystävien noin niin kuin ikuinen idoli Phil Helmut, niin mitä sä oot mieltä sen pelistä? No ihan hyvin se mun mielestä pelaa, ei siinä mitään. Mitäs tykkäät miehestä muuten? No yllätykseksi sanoin, että ei mua häirinyt. Se oli ihan, se alkoi räyhäämään mulle vähän samaan tyyliin kuin on nähty videoita varmaan kaikki, niin kutsuu typeräksi pohjois-eurooppalaiseksi idiotiksi ja tolleen, mutta ei se utteli ihan mukavia siinä sen jälkeen. Niin eikä se haittaa tietysti, jos on typerä pohjois-eurooppalainen niin, idiootti, aivan. Niin silloin se ei tietenkään haittaa yhtään. En ottanut sen ollenkaan. Okei. Okay. Onko huomiseksi mitään? Onko se sama pöytä vai meneekö pöytäarvoilla uusiksi? Kaikki pöydät reikattiin. Okei, niin kuin että enää et Helmutin pilin seurasta ei pääse nauttimaan. Ei pääse. Ehkä sitten, ehkä myöhemmin. Että hyvältä näyttää, että voisi hyvinkin olla päivä 6 myöskin ohjelmassa. No toivottavasti joo, ettei toi nyt. Average on melkein 800 tonnia, niin ei toi nyt takaa yhtään mitään vielä. Mutta hyvät eväät on kyllä. Koska se on lento kotia, onko se viimeisen päivän jälkeen vai onko se aiemmin? 14 päivää, eli ei varmaan lentoja joudu muuttaa. Ja sitten juhlat sen, jos pääsee vähän. Mutta ei mennä vielä sitten. Okei, onko se pelannut omasta mielestäsi hyvin? Oon mä pelannut hyvin, oon ollut kyllä onnekaskin. En oo altapäiviä joutunut tulemaan, aika tiukkaa vetänyt ja sitten ollut vaan aika hyvä kortti. No niin, ei muuta sitten kuin jatka samaa mallia ja eiköhän sitä sitten katsella joskus vitun marraskuussa, kun finaalia pelataan. Näin, toivotaan. Joo, selvä. Kiitos.